Hyvää iltapäivää tai iltapäivän alkua. Eli mä oon Pirkko Hakkarainen. Joo, ja Minna Magnusson. Meillä on vain 3 kalvoa, että pääsette sitten syömään, niin yritetään saada nämä teille kerrottua. Joo, eli mä voin aloittaa. Ja tosiaan kerrotaan A-klinikkasäätiön kehittämästä tämmöistä puheeksioton perusteet -verkkokurssista ja siihen liittyvästä toimintamallista. Ja aloitetaan niin, että mä kerron aluksi vähän yleisemmin tästä verkkokurssista ja sen kehittämisestä, ja Pirkko kertoo sitten tämän toimintamallin käyttöönotosta ja juurruttamisesta ja sen semmoisesta alustavasta prosessimallista, joka ollaan kehitetty. Eli tämän toimintamallin tavoitteena on osaamisen lisääminen alkoholin riskikäytön tunnistamisessa ja vähentämisessä. Ja tämä verkkokurssitus on tosiaan ilmainen, koska toimitaan STEAn rahoittamana ja on suunnattu terveys- ja sosiaalialan ammattilaisille ja opiskelijoille myöskin ja ihan ylipäätään kaikille, jotka työssään kohtaa alkoholin ongelmakäyttöä. Tämä on nykyään osa A-klinikkasäätiön sähköisiä palveluita, mutta alun perin on käynnistynyt hankkeena vuosina 2012-2013, ja silloin oli tämmöinen moniammatillinen tiimiporukka kehittämässä tätä kurssia ja toimintamallia, eli siinä oli mukana oli sähköisten palveluiden asiantuntijoita ja ihan päihdetyön asiakastyön työntekijöitä, ja tätä kurssia oli pilotoimassa myös kaksi perusterveydenhuollon yksikköä. Ja nämä kurssit alkoivat varsinaisesti vuonna 2013 syksyllä, eli noin 4 vuotta on kurssit ollut käynnissä, ja tällä hetkellä on noin 2500 rekisteröitynyttä käyttäjää tai henkilöä kirjautunut kurssille tai käyneet kurssin. Ja tämä malli perustuu organisaatioyhteistyöhön, eli meillä on kurssin tilaajina ollut paljon oppilaitoksia, erityisesti nyt viime vuonna oppilaitosten määrä on kasvanut paljon, ja ihan sosiaali- ja terveystoimen yksiköitä on tilannut kurssia. Ja tässä on ideanakin, että kurssi tulisikin tilata, että organisaatiossa tehdään päätös kurssin tilaamisesta ja tilataan sitten työyhteisölle tai ryhmälle, eli ei yksittäisille henkilöille. Ei tarjota kurssia, koska idea on just, että saataisiin sitten vähän laajemmalle yhteisölle nämä puheeksioton käytännöt sitten käyttöön, että sitten on paljon toimivampi tämä malli sitten kokonaisuudessaan, kun se on sitten ihan työryhmän tai isomman ryhmän käytössä. Ja tämä itse kurssi on suorittaminen kestää noin 1-2 tuntia, ja sen pystyy sit varsin itsenäisesti suorittamaan, että sit kun organisaatio on tilannut sen kurssituksen ja sitten kurssilaiset pääsee itse kirjautumaan sitten sinne kurssille, ja ryhmällä on tämmöinen yhteinen kurssiavain, ja sitä voi sitten tavallaan aika joustavastikin suorittaa sitten omalla, varmasti moni saa ehkä työaikaa siihen käyttää, jos on työnantaja tilannut sen, tai sitten tai sit sopii hyvin just johonkin tämmöiseen päihdetyöhön liittyvään opintojaksoon esimerkiksi osaksi, ja sitä pystyy jopa osissa suorittamaan, ettei tarvitse edes kerralla käyttää sitä paria tuntia siihen tekemiseen. Ja tämä kurssi sisältää tosi paljon tämmöisiä ihan havainnollisia esimerkkivideoita näistä asiakastilanteista, eli siitä ollaan paljon saatukin hyvää palautetta, että nämä videot just avaa hyvin näitä puheeksottotilanteita. Ja tähän kurssiin kuuluu myös lopputentti, ja kaikki, jotka hyväksytysti saa suoritettua tämän lopputentin, niin sitten pääsee tulostaa itselleen myös todistuksen tästä kurssista. Ja tämä toimintamalli on arvioitu myös EU-tasolla varhaisen puuttumisen hyväksi käytännöksi, ja tämä malli löytyy myös RARHA-hankkeen hyvien käytäntöjen työkalupakista. Ja voisin myös kertoa, että tosiaan tämä toimintamalli on jatkuvasti tämmöinen kehittyvä, eli ei tavallaan tämä kehittämistyö päättynyt siihen 2 vuoden hankkeeseen, vaan jatkuvasti kerätään palautetta kurssista, ja ollaan pari tämmöistä seurantakyselyä myös toteutettu kurssin käyneille.
Ja sitten myös jokainen, joka kirjautuu kurssille, niin pääsee myös täyttämään tämmöisen ennakkokyselyn, missä esitetään myös muutamia kysymyksiä, että saadaan koko ajan jatkuvasti sitä tietoa sitten kehittämisen tueksi. Ja tosiaan tässä ennakkokyselyssä ollaan muun muassa kysytty, että onko aiemmin ollut työssään tilanteita, jossa olisi tarvinnut tietoa alkoholiongelman hoidosta. Ja tosiaan yli puolet on kokenut näitä tilanteita, eli tavallaan on silleen hyvinkin perusteltu tarvetta sitten just tämän kurssin tarjoamalle tiedolle. Ja itse asiassa vuotta aiemmin 2016 tuo luku oli muistaakseni 75%, vielä isompi, eli tämä pieni lasku johtuu siitä, että meillä on nyt nykyään enemmän vielä noita opiskelijaryhmiä suorittaa kurssia, eli heillä ei vielä ehkä ole työssä tullut eteen näitä tilanteita. Ja keväällä toteutettiin tämmöinen seurantakysely kurssin käyneille, ja 87% vastanneista niin koki saaneensa tällä kurssilla uutta tietoa alkoholikäytön puheeksiotosta. Ja mikä on myös positiivista, että 92% kokee olemassa erittäin tai melko motivoituneet käyttämään tätä puheeksioton taitoja työssään. Mutta sitten tämmöinen tämä kehittämishaaste, mikä on tullut eteen nyt näissä sekä tänä keväänä että viime kevään kyselyssä, niin tulee esiin tässä kysymyksessä, jos on kysytty, että onko organisaatiossa asetettu yhteisiä tavoitteita kurssin jälkeen tämän puheeksioton suhteen. Eli yli puolet on vastannut, että ei ole mitään yhteisiä tavoitteita organisaatiotasolla. Tai aika moni vastannut myös en tiedä, eli se myös ehkä kertoo, että ei ainakaan kovin selkeitä tavoitteita ole. Eli tavallaan tämä haaste ja kehittämiskohde, mikä tuli myös tuossa Leena Alhon esityksessä esiin, eli että ei ole semmoista ehkä systemaattista tapaa se organisaatiotasolla sitten näihin puheeksioton käytäntöihin, tai ehkä jo johdon tukea tähän prosessiin. Mutta tähän haasteeseen just ollaan nyt yritettykin vähän puuttua ja vastata tällä mallilla, mitä Pirkko nyt esittelee sitten. Joo, eli vielä sen verran, että me tehtiin Turussa myös tämmöinen haastattelu, kysely, jossa sitten saatiin myös ikään kuin vahvistusta, että mitä asioita siellä perusterveydenhuollon organisaatiossa on ollut sitten siinä vaikuttamassa tähän puheeksioton toimintaan, ja tämä systemaattisuuden puute tuli myös siellä esille. Eli siellä oli hyvin vahvasti esimies johtamassa siihen, että se kurssitus tehtiin erittäin lyhyellä hyvällä ajalla ja se otettiin käyttöön, mutta sitten myös tämä, niin kuin tämä systemaattisuus on se, mikä tuli myös meidän tässä laadullisessa selvityksessä esiin. Ja koska meiltä on paljon toivottu sitten sitä tukea siihen, että miten tämä saataisiin vielä vahvemmin niin kuin sinne juurrutettua sinne organisaatioon, niin me on ryhdytty myös tekemään tämmöistä prosessikuvausta. Tämä on ensimmäinen luonnos, ja me testataan tätä toki sitten meidän asiakasorganisaatioiden kanssa, ja kehitetään tätä eteenpäin. Mutta nämä on ne asiat, mitkä me nähdään tällä hetkellä, että tulisi ottaa huomioon, jotta se puheeksiottotyö siellä organisaatiossa menisi systemaattisesti eteenpäin. Eli tavallaan pitäisi ihan alkuun tunnistaa se tarve siellä omassa organisaatiossa, että mitkä ovat sellaisia kehittämisen paikkoja siellä työyksikössä, mihin me halutaan vaikuttaa ja missä me pystyttäisiin saamaan muutoksia aikaan. Sitten seuraavana on tämä, että huomioidaan tämä, että jokainen organisaatio on toki erilainen ja nyt tämän sote-uudistuksen myötä tietenkin johtamisjärjestelmät voi olla aikamoisessa myllerryksessä, mutta me uskotaan, että tämmöinen työ voidaan soveltaa ja sisällyttää sinne omaan organisaatioon. Täytyy vain tunnistaa sen oman johtamisjärjestelmän toimintalogiikka. Ja sen jälkeen sitten, kun ollaan edetty siihen, että organisaatio on tunnistanut, että me voitaisiin vaikuttaa näihin asioihin ja meillä on puutteita sekä osaamisessa ehkä ja sitten myös tässä järjestelmällisyydessä, niin se organisaatio, se mitä tarvitaan, mitä tänäänkin on tässä puhuttu, että kyse on johtamisesta, niin tarvitaan sen organisaation päätös
tähän me lähdetään, tähän me sitoudutaan. Ja tässä tarkoitetaan just sitä, että joustavasti toimitaan ja itseohjautuvasti toimitaan. Ja sitten kun tämä asia on selvä, niin sen jälkeen on tärkeää, että se organisaatio määrittelee itselleen sen lähtötilanteen, kuvaa sen ja sitten määrittelee tavoitteet ja miten niihin päästään. Ja sen jälkeen on tärkeää, tai siinä yhteydessä tärkeää määritellä myös, että mikä on se taho, ketkä on ne henkilöt, jotka vastaavat tästä asiasta. Tässä on tänään puhuttu, että voi olla, että ylinjohto on sitoutunut ja tehnyt päätöksen. Sitten voikin olla niin, että se keskijohto ei sitten ole siinä samassa tavoitteessa kiinni. Eli tämä kannattaa siellä organisaatiossa miettiä, ketkä on meillä niitä muutosagentteja ja ketkä vie tätä yhteistä tahtoa eteenpäin. Ja voi olla, että joissakin organisaatiossa tämä on hyvinkin selvä, mutta kannattaa miettiä tämä valmis, koska siihen se tyssää, jos näitä vastuita ei ole sovittu. No sitten seuraavana on tämä organisaation vastuuhenkilö, joka on nimetty meidän yhteistyökumppaniksi. Niin tämä on niin kuin meidän malli, eli me tehdään tässä vaiheessa sitten sitä yhteistyötä hyvinkin tiiviisti, käynnistetään se kurssitus, annetaan kurssitunnukset ja silloin tämä yhteyshenkilö näkee, miten se oma organisaatio etenee tässä valmennuksessa. Ja tosiaan jokainen opiskelee itse. Itsenäisesti ja sitten mikään ei estä, etteikö sitten se organisaatio voisi yhdessä myös keskustella jo tässä valmennusvaiheessa tästä, mitä kokemuksia se on herättänyt ja mihin asioihin on kiinnitetty huomiota. Sitten sen kurssituksen jälkeen alkaa se varsinainen systemaattinen puheeksiottotyö siellä organisaatiossa. Ja näillä valmiuksilla, kun on sovittu, miten edetään, on hankittu niitä taitoja, on tavallaan niin kuin varmistettu se yhteinen laatu, kun on myös tämä lopputentti ikään kuin, joka se ei ole kauhean vaikea. Kyllä meillä oli päihdelääketieteen professori Kaija Seppä emerita tässä mukana ja meidän oma päihdelääkäri, eli johtava ylilääkäri Pekka Heinälä myös, niin nämä on mietitty, että sen tason kun hallitsee, niin pääsee jo hyvin tekemään sitä puheeksiottotyötä. Ja verkkokoulutuksena on se etu, että näihin asioihin voi aina palata. Se kurssi on käytettävissä koko ajan. No sitten seuraava vaihe on seuranta ja raportointi. Eli siitä pitäisi tulla säännöllinen osa sen työn arkea. Ja normaalia työkäytäntöä, oli ne vaikka viikkokokouksia, niin sen, sitten kun sen homma on suunnitellut hyvin, niin voisi aina ottaa, että hei, missä me mennään tässä, onko kirjaukset kunnossa, onko kaikki kunnossa. Koko ajan seurataan, raportoidaan sille omalle ryhmälle, jotta se mielenkiintokin myös säilyy. Ja tietenkin myös kannustetaan omaa yhteisöä jatkamaan tätä toimintaa. Ja on hyvä jakaa kokemuksia, että miten se on siellä asiakastyössä tuntunut, minkälaista palautetta sieltä on tullut. No sitten on tärkeää myös analysoida sitä tietoa kokonaisvaltaisesti ja arvioida sitä toimintaa yhteisellä mittaristolla. Että näitä mittareita varmaan nyt näemme, että niitä on paljon jo suunniteltu ja käytännössä, ja niitä kannattaa sitten itse tutkiskella siellä organisaatiossa, ja tarvittaessa voi meihinkin olla yhteydessä, jos me pystytään tukemaan. Me tehdään THL:n kanssa yhteistyötä, ja mitkä mittarit tähän sopii, niin voidaan hyvin keskustella. No sitten, että tämä ei jäisi vielä tähänkään, niin tarvitaan sitä raportointia ylimmälle johdolle, onko se johtoryhmä vai millä nimikkeellä, ja sinne sote-maakuntakeskukseen myös. Me toivotaan, että se tieto kulkisi sinne asti. Ja tässä voi olla tiennäyttäjinä yksittäisiä organisaatioita, yksittäisiä yksiköitä, jotka veisi sitten myös tätä sanomaa eteenpäin sinne sote-maakuntakeskukseen. Eli kuka tahansa teistä, jos innostuu tästä, niin toivotaan, että otatte yhteyttä ja voidaan miettiä sitä, että miten se teillä lähtisi käyntiin ja te pystytte vaikuttamaan näihin asioihin. Meillä oli tämä Turun yksikkö yksi loistava esimerkki, mutta paljon on muitakin ja sitten joillakin alueilla on tehty strateginen päätös, jolloin se meni
ihan mahtavasti eteenpäin. Ja se vaan kertoo, että kun se johtaminen on siellä niin kuin mukana, niin silloin se asia saadaan maaliin asti. Ja todella sitten tämä mallihan ei ole valmis, niin kuin tässä äsken puhuttiin, Risto Kuronen kertoi tästä, se oli kiva se osaamisen ja prosessin kehittymisen kiertokulku, niin mekin on jatkuvasti tätä kehitetty, ja samahan se on sitten siellä organisaatioissa, eli kun se on raportoitu, ja siitä on tehty johtopäätöksiä, niin on voitu tavallaan seurata sitä laatua ja niitä kustannuksia ja miettiä, että minkä verran me on saavutettu sitä hyvinvointia meidän kuntalaisille, meidän asukkaille. Ja sitten voi kehittää sitä toiminnan ohjausta. Ja tämä ympyrä pyörii sillä tavalla, että ei aloiteta kokonaan alusta, vaan mennään tuonne tämän saman alimmaisen viivan alkuun, jolloin varmistetaan, että kun henkilöstöä kuitenkin paljon vaihtuu, niin tulisi myös perehdytykseen mukaan tämä uusille henkilöille, jotta se laatu säilyy. Eli silloin se organisaatio varmistaa, että kaikilla on se sama osaaminen, kaikki tietää yhteiset tavoitteet. Ja tätä kautta se juurruttaminen myös etenee. Ja tämä on nyt ehkä semmoinen, mitä me lähdetään tosiaan tarjoamaan yksiköille ja testataan joidenkin yksiköiden kanssa ja mielenkiintoista saada palautetta, miten tämä malli kehittyy. Kiitos. Kiitoksia erittäin paljon. Nyt on saatu evästä tästä mini-interventiosta ja puheeksi. Nyt mennään ottamaan evästä sitten ihan myöskin tuonne vatsaan. Eli kiitokset myöskin verkon kautta seuraajille.